Tervetuloa, Eeva. Kiitos. Miltäs tuntuu olla opettaja täällä vanhalla kapuluokalla? Nimenomaan vanhalla kapuluokalla. Aivan ihanalta tuntuu. Ihana tavata näitä nuoria ja joskus jopa mun ikäisiä tai vanhempiakin opiskelijoita, jotka ovat niin valtavan lahjakkaita. Ja silti mä tunnistan niitä samoja ongelmia, joiden kanssa olen itsekin kamppaillut aikanaan. Ja mun mielestä on äärimmäisen kiehtovaa yrittää ratkaista niitä ongelmia ja löytää työkaluja heille omaan työhönsä. Ja samalla musta tuntuu, että se vie minua itseäni myös paljon eteenpäin, koska mä joudun niin selkeästi verbalisoimaan sellaisia asioita, jotka ehkä abstraktisti olivat mulle jo selviä, mutta sitten on pakko löytää niin, selkeä tapa ilmaista ne asiat. Mitkä ne on sellaiset asiat, jotka susta selvästi on, niin kuin, mitä nuoren kapellimestarin pitää ottaa huomioon, kun haluaa viedä omaa työtänsä eteenpäin tai opiskelua? No, siinä on ainakin se sellainen, että näkee metsän puilta. Hirveän usein nuoret kapellimestarit innostuu, että tuolla detalji. Tosi paljon kaiken näköistä haluaa ottaa ulos sieltä partituurista, mut pitäisi löytää se, että mikä on tärkeää. Se on ainakin yksi asia. Toinen, joka tyypillisesti nuorilla kapellimestareilla on niin läsnä, on se niin kuin, että lyödään niitä iskuja niin hirveästi sen sijaan, että ajateltaisiin sitä linjaa. Ja sitä kautta struktuurin rakentamista. Eilen sä pidit niille valmistavan tunnin ja sä puhuit aika paljon tästä kehon kielestä, asennoista ja erilaista, mikä on aktiivista ja mikä pitää olla tuettuna ja mikä pitää olla. Missä sä oot itse opiskellut sitä? Ihan fysioterapeutien kanssa, pilates-tunneilla, jooga-tunneilla. Mä oon keskustellut paljon erilaisten ihmisten kanssa tästä. Mun mielestä se on hirveän tärkeä asia. Mehän viestimme koko kehollamme, kun me seisomme siinä orkesterin edessä. Ja siis sehän on eräänlainen teatterimaailma, johon me mennään sisään, kun me tullaan musiikkikappaleeseen sisään. Ja se sanaton viestintä, sillä on niin valtava voima, mutta helposti menee pieleen. Ihan vaan sen takia, että kaikki muu saattaa olla aivan täydellistä, mutta sitten katsoo hermostuksissaan jonnekin sivuun, niin sitten katoaa se intensiteetti esimerkiksi. Et se on niin hienovarasta työtä. Joo. Tosi mukava, että olet täällä meidän luonnolla. Ilo on mun puolelle. Okay, kiitos.